lot of stuff out of my woman. Katja soitti siellä vain. Sanoi, että sun pitää lähteä sitten aikaisemmin kai sinne. Jätkä, joka tuli tänne puskan takaa, vaan sanoi, että pitää keksiä jotain. Itsellä tässä on ollut hirveä krapula ja tää kaveri tässä näin, niin vetää kaljaa vielä enemmän tai nopeammin kuin minä. Niin, mutta röökit loppuu taas. Eikö sun helvetin hyvä kappale muuta? No. Toi meni ihan epävireesti. Toi jotenkin. Sittenikö? Ei oo mun soittaa. Ei ainakaan sunko. Hei! Joo. Antaa Roope nukkua. Mut paljon lujo. Mä laitan vähän ilmalle. Se on huvla koomasta. Niin. Se on niin pullea kissa, painaa 7 kiloa. 7.1 tarkkaan. Tää heittelee kans tuolta rapa-aukosta pahahajus jo pieruun. No, hieno ilman. Vittu kun ei vittu. Niin. Niin joo niin. Ota säädä. Mitä? Kameri. No. Tommi alkaa olemaan humana. Miten niin? Ei väsytä kyllä yhtään saatan. Me ollaan ihan pöhöttynyt olo siellä. Pöhöttynyt? Niin. Pöhöttynyt, pikkuaivot pöhöttynyt. Niin. Häh? Nää pienet. Niin, ne tumakkeet siellä, niin. Vai mitä se on? Häh? Onks tää letti kumminkin semmonen asia? Asiallinen. Ja paitakin vittu kullanen, joku vittu vanha juopon paita. Joo, se on semmoista. Vai miten Roopusko? Roopekin rummuttaa. Kyllä. Joo, 14.52 kello. Näihin tunnelmiin.